Appe ja Jesse. Joensuun maarata on korkattu nyt vuonna 2016. Edellisen kerran tällä ajettiin 70-luvulla, niin sanokkapa nyt omat fiilikset, minkälainen tämä Joensuu oli paikkana ajaa. Rata oli kyllä tosi huippukokemus, että harva tämmönen siirto ravirata tyyppinen, missä on näinkin paljon pitoa, että pinta oli kyllä tosi hyvä ja radan muoto on, voi sanoa, että yksi maailman parhaista. Niin, vuosien varrella tässä ja tänäkin vuonna jo kausi alkoi Saksassa, niin eroaako tämä millä tavalla noista Euroopan paikoista? No Euroopassa ne monesti on semmosia lyhyviä, tiukkapäisiä ja purevia ratoja, että harvoin tämmösiä näin huippupintaisia ja isoja ovaaleita Saksassa ja Euroopassa on. No, tämmöinen testipäivä auttaa tietysti tulevaisuutta ajatellen, kun te olette Varkaudesta ja Joensuun lähellä ja tänä päivänä on suhteita luotu, niin mitäs te toivoisitte tämän Joensuun suhteen? No, totta kai tänne pitäisi saada kilpailuja ja tosi hieno hommat päästiin tänään testaamaan tänne. Tosi hieno paikka ajaa ja kova vauhtinen paana, niin toivottavasti täällä ajettaisiin kilpailuja jatkossa. Tiedän, vaikka sitten myös joskus, jos sattuu olemaan kaluston kanssa ongelmia, niin pystyttäisiin taas neuvottelemaan mahdollisia testipäiviä tänne. Että olisi kyllä erittäin tärkeää saada tämän tyyppinen tilapäistestipaikka Suomeen.